Okei, okay, mä myös sanon, että jutun jätän nämä vaan 12 tuossa kalenteri. 12 luukun. Minun kahvi. Hyvää kahvia. Missä se avauskohta? Siinä tästä. Ah, pieno syna tuttu tommonen. Shoto! I notice. Tulee tommonen pieni vetturi ja sitten tommonen vaunu. Special. Mitä erikoisosia? Tulee jossain joulukalenterissa ja muualla. Ja Ture. Chuchu, it's a train. Siinä on juna. Vaunu, josta on hiilipaunu ja veturi. Ja näin hienossa laitetaan kulkemaan. Siinä. Kiitos kun katsot tämän video. Muista tilata, tykätä ja katkaa kello, ettei missä muuta video. Ehkä huomenna. Ja moikka.